No niin, tervetuloa tän mun ensimmäisen Sony Vegas Pro-kuiden pariin. Elikkäs, kun sä avaat Vegasin, sen pitäisi olla suurin piirtein tän näköinen. Tässä voi olla trimmeri ja semmoista, mutta ne on oikeastaan turhia. Ainoa mitä tarvitsee melkein on tää Video Preview Exploreri, missä on Transiston, Video FX ja Media Generatorit muut. Ja kaikki voi täältä sitten katsoa, että jos ei näy tai haluu jotain pois. Tollees. Mut joo, elikkä kun sä haluut jotain tänne editoitavaksi, sä vaan vedät sen tuolta, tai sä voit työpöydältä tai kansasta suoraan vetää. Näin. Ja sitten kun painaa S tässä näppäimistöllä, se leikkaa ton tolleen kivasti. Ja sit niitä voi liikutella. Noin. Et jos haluu leikkaa jotain turhia pätkiä, että niinku tässäkin tappelussa, siinä vasta tapan sen. Leikkaan tosta kohti pois. Se on turhaa. Ja sitten kun sä haluat, että... Tai jos haluat, että se vaan ilmestyy tolleen, niin sä voit ottaa tosta kulmasta kiinni. Vetää sitä tolleen, niin sitten fadeaa tohon. Eli tulee himmeemmin tohon. Näin. Ja sitten tästä voi saattaa ylärinunasta ottaa kiinni ja vetää sitä. Ja sitten tekee sit läpinäkyvämpää. Joo. Sitten, jos sä venytät täältä, se alkaa toistaa itseään, tai jos sä lyhennät, sit se leikkaa vasi tosi. Jos sä pannat kontrollin pohjaa, sä voit venyttää sitä silleen, että se hidastaa sitä. Ja jos sä taas lyhennät sitä kontrollin pohjassa, se nopeuttaa sitä. Näin. Ja sitten jos sä haluat laajakuvan, niin mene tänne projektipropertiessiin. Laita tähän, että sen minkä sä haluut niistä. Ja katsot suurin piirtein tällaista. Nää on mulla ollut vaikka kuinka kauan ja näistä tulee tosi hyvä laatu. Ja sitten kun se on valmiina, right-klikkaa sun klippiä me properties. Täällä pitäisi olla tämmönen Maintain Aspect Ratio, mutta mä en tiedä, että onko sitä 9 ja 10. Jokaisessa on kuitenkin, ja tästä kun valitteen, niin sitten tekee siitä sen muotoisen, että mikä tää projekti nyt on. Näin. Ja tässä on niinku ihan hyvä, jos sä YouTubessa haluat niitä mustia reunoja sinne tai jotain muuta. Ja sitten jos sä haluat tuoda toisen klipin tähän, sä voit ottaa sen, kattoo mitä sä taas tarvitsee. Siinä otetaan luutit ylös, leikataan. Nopeutetaan vähän se. Vedetään toinen tohon. Vedet suoraan vaan sen päälle, niin sitten se feidaa siitä. Vaihtuu sulavasti toiseen klippiin. Niitä on myös muita täältä transistonoissa, että täältä voi valita. Niitä on kaikenlaisia. Mutta oikeastaan toi perussutska, niinku sä yleensä nähnyt sen parhaana, kun ne muut on vähän liian näkyviä tossa, että ei se oo mitään hienoa. Ja sitten älkää tehkö sellaista virsittä, että menette tänne efekteihin, ottatte jonkun paskan, niin kuten colorin, tohon laitatte, ette tee sille mitään, sitten laitatte jonkun saatana moska, mikä ei oikeesti edes näytä hienolta, niinku tää. Ja sit kukaan ei jaksa kattoo tällaista, ja sit se YouTube vielä lagaa sen jälkeen. Niinku, että jos ei oo mikään maailman paras netti ja muuta. Et ihan tällainen perus. Ja sitten tää HDL-adjustista pystyy laittaa saturaatio, niin se tekee noista väreistä kirkkaampia ja muuta. Tai sitten mustavalkoisen, jos haluaa. Mä tykkään laittaa aina vähän sen siihen, niin se näyttää elävämmältä pikselimössöltä. Mut joo. Sitten, jos sä haluut, että nää koko ajan liikut tälleen vaan, että ne pysyy tasassa, että jos sä haluut, että se on just tossa. Sä voit valita täältä tän autoriplestä, laittaa sen päälle, ja sitten ne pysyy tolleen tossa yhdessä. Mut sitten voit tietenkin vetää sitä jälkimmäistä. Mut siellä laittaa seuraa johtajaa tulee, että ne on aina sitä seurausta eka. Näin. Ja sitten... musiikkia, kun voi vetää suoraan tohon noin. Nyt se on siellä. Ja sitäkin voitais hiljentää ja kaikki nää samat hommat. Näin. No niin. Ja intro aloitetaan sillä, että laitetaan videotracki. Right-klikataan ja laitetaan text media.
laitetaan siihen sitten, että mitä sä haluat. Mä laitan Satutommi Presents, mikä on tuolla Mind Channelilla. Presents, näin. Fontti valitaan. Tästä pystyy liikutella, sitä väriä laittaa, vähän laittaa pienemmäksi, sitten tosta ottanut kirjainten niinku väliä. Sitten on nää reunaviiva ja varjo, mut niitä mä en nyt tykkää käyttää melkein ikinä. No ei, kyllä se on ihan kiva, se musta reunus valkoisella tekstillä, niin se erottaa paremmin sitä kaikista. Ja nyt se on sitten tässä. Ja sen jälkeen, jos sä haluat liikuttaa sitä, sä menet Pan and Croppiin, mikä on tossa oikeassa reunassa näin. Sitten sä voit laittaa siitä vaikka tohon ja tästä tänne. Sitten tässä on tääkin frame, että missä on se aikajana, niin sitten siihen voi laittaa niitä pisteitä, että miten se menee muuta. Niin nyt kun mä laitan tonne loppuun, että se liikkuu, niin nyt se liikkuu tolleen kivasti tossa. Näin. Mutta sekin on tollain. Ja sitä voi videoilla tehdä samaa, että jos sä haluat jotain zoomata vaikka johonkin, niin siitä vaan painat tästä CTRL pohjaa, että se pitää tän ruutu mikä mulla onkaan, niitä on samankokoisena. Et jos mä pääsen kontrollissa irti, niin sitten se menee miten sattuu. Mut sitä ei haluta. Vaan kontrollipohjassa, niin sitten se pysytään samankokoisena. Että se on toi laaja kuva. Näin. Control-setalla mennään. No niin. Ja sitten introssa on hyvä, että se menee musiikin tahtiin. Otetaan Stratovariuksen biisi siitä. Sitten katsoo sieltä, että siinä on bassoa tai rumpua tossa kohtaa. Otetaan tosta S:n kanssa, leikataan. Tossa toinen. Näin. Et se tulee kivasti välkähtää, kun se on tossa. Näin. Paitsi, että nyt tää kusas jotenkin, mut ihan sama. Ja sinä et liiku yhtään mihinkään vasan keskellä. Jos kaksoisklikkaa tuota nopeasti, niin sitten laittaa sen keskelle. Ja näin. Ja sitten tästä voi laittaa näitä efektejä sen mukaan mitä haluaa. Mut kuitenkaan ei kannata liikaa laittaa, et sit näkee kuitenkin, että mitä siinä lukee. Ja fade olisi varmaan ihan kiva tässä näin. Paitsi että mä en kyllä tykkää, että tää introtekstä liikkuu, kun se on vaikea lukea. Se on keskellä ja tuolla kaukana, näin. Sitten. Näin. Nyt se tuli tohon kivasti eteen. Ja sitten, kun sä haluat, että se laittaa, niin katot, se menee suurin piirtein musiikin tahtiin pois. Ettei se vaan niinku yhtäkkiä nopean biisin kohdalla alkaa hitaasti niinku katoamaan siitä, koska se on jotenkin tyhmät. Kannattaa kaikki katsoa melkein musan tahtia aina, että sillä pärjää. Mä oon pärjännyt tosi pitkälle sillä. Tai no, pitkälle, miten nyt sanotaan pari RS-paska-videot on, että kuitenkin. Tollain nopeasti saatiin aika. Paitsi että koska tuo on toinen basso, se näkyy tän mikä musiikin aika linjan paskaa käyrä onkaan, niin se näkyy tossa. Että jos siellä on jotain isompi, niin se on tummempi tai korkeampi. Ja sitten tätä voi hiljentää ja koventaa miten niitä haluaa. Sitten tästä kun se välkähtää tossa, mä en halua tätä vielä. Mä S:ään, CTRL-kopilla kopioin ton. Vedän ton tohon. Ei olisi tarttunut kyllä kopioida, mutta aika sama. Näin nyt se kivasti nyt välkähtää ja katoo vasta sen jälkeen. No siinä mennään. Toi meni vähän liian nopeasti. Laitetaan vähän kontrollin kanssa ja nyt se katoo tolleen sujuvasti. Näin. Ja sitten introissa on hyvä käyttää niinku näitä layereita hyväksi, koska se on niinku sellainen näyttävä. Et jos mä nyt tähän haluaisin, että tätä teksti palaisi tai jotain muuta, niin sit mä ottaisin jonkun liekin kuvan tai jotain, laittaisin sen tähän. Katsotaan mitä mä löydän täältä. Näin mulla tää kuva nyt nopeasti laittaa. Katsot, että se on suurin piirtein sen kokoinen. Feidit oikein. Näin. Sitten ethän sä näyttäis mitään. Jos menet tänne, missä on tää Composite Mode, valitset sieltä.
ja multiply-maski. Ja nyt se näkyy niinku ton kuvan takana tolleen. Mutta se on tietenkin hienompi, jos se on videossa ja sitä voisi tästä zoomaa ja muuta. Mutta joo. Ja sitten tästä laittaa tänne, että se on laaja kuva, kun muuten se olisi tuolla pieni 4. Näin, misklikillä. Sitten laittaa sellainen, että mikä olisi kiva. Noin, toi on hyvä. Et se on siellä takana. Niin. Täällä on myös kaiken muuta tässä screen. Ja sit kun näitä säätää ja muuta näiden kanssa, niin niitä oppii tuntemaan sitten. Jotkut on kyllä ihan turhia, mutta nää overlay ja multiply maski on sellainen, että mitä mä oon tykännyt käyttää. Tää olis mutta aika näette differenssi tämän valkoisen mustan taustan kanssa. En oo muuten itse huomannut aikaisemmin. No hyvä, tuli tääkin misklikattua. Ja siinä on kaikkea muuta. Näitä kannattaa säätää ja katsoa, että mikä näyttää kivalta. Näin. Mut toi oli kyllä aika hyvä, joo. Elikkä nyt, mitä mä oon 5 minuutissa tehnyt. Tulee tollain kivan näköinen intro tossa. Tai en mä tiedä, että miten kivan näköinen, mutta nopeasti kun tässä on ihan jees. Tollanen. Että siinä olis niinku introa, että ekoks introks toi olis kyllä ihan jees, että mitä mä oon nähnyt niitä. Tehdäänpä uusi. En halua tallentaa. Et jos sä laitat vaan tänne että text media, sä laitat siihen jotain, että Pro Offner 69 Presents. Näin. Sitten teksti on vaikka vihreä, sit siinä on outline tollain kirkkaan keltainen. Niinku että onks tää hieno? Ei mun mielestä ainakaan. Et jos siinä on tollain paskateksti, niin kyllä mä ennemmin katon ihan perus, että jos täällä on musta toi reunus, tai nyt kun musta tausta ei tietenkään näy, ja sitten tää olisi ihan jees olla valkoinen. Tai sitten tää on musta, ja tää on valkoinen. Mut en mä ainakaan tykkää siitä hirveen värikkäästä, tai mistä se pitäisi olla hienotunteinen tai jotain. Mut en mä ainakaan, kun mikä mulla on se yksi Moneymaking video, niin siinä on ihan paska, kun siinä on jotain värikkäitä moskia ja muuta. Tietenkin jos tykkää väristä, niitä saa käyttää, mutta en mä alkas laittamaan mitään, että niinku ihme punainen ja sitten siitä lähtee jotain vihreitä tollasia ja sitten on mahdottoman isoja featheria noin paljon. Tai no toikin olisi ihan jees, mutta tiedätte kuitenkin mitä mä tarkoitan. Ja sitten jos siellä on taustalla delete audiotrack. Jos siellä on taustalla joku vaikka videoita. Mutta täältä on ihan paska. Näin. Se on siellä. Jos se on tällainen ja sieltä taustalla, no paitsi että mulla on niin hyvät. Tää mut jollain mikä hyperkamilla kuvattuna. Ois huono. Tai no millä jos kuvaa vähän huonompaa laatua. Jos on tollanen. Ja sitten siellä taustalla menee täältä otas. Missäs justi sen näkyy? Light Race on. Jos siinä on tollanen toi. Ja sitten laitet tuolta taustalla lenssivalon tollasen. Että tää pyörii täällä. Ja ei se mun mielestä mikään hienoa. Entäs kattoo, jos siellä menee auringonvalo ja tuolla ihme teksti, jos te saatte selvää. On muuten hyvä pk-klippi. Et joo. Että tällä vois varmaan ihan jees tutoriaaliksi sanoa. Jos nyt itse nyt sanon, että täällä pääsee alkuun. Mut siitä oppii parhaiten, kun testaa kaikkia vaan ja katsoo eri yhdistelmiä, että mitkä sopii yhteen. Ja niin. Elikkä hyvät päiväjatkot, illanjatkot tai mikä nyt onkaan. Aamu. No, saattaa olla sekin. No, moikka!